23-vuotias mies, runsasta päihteiden käyttöä, mielenterveysongelma, alkoholin kanssa pensoja, potilas reagoimatta, molemmissa kiinnitetään tässä pistojen. Päiväanotta pätkähti. Tai huomenta, joo, koska tämähän tulee pihalle kello 5 aamulla, niin sen takia voi sanoa huomenta. Sitä onkin muuten jotkut ihmetellyt, että miksi sun jakso tulee pihalle aamulla kello 5? Ei se ole ihmisten aikoihin. Se on liian varhain. No, mun katsojista osa sitten taas on hereillä. Sanotaan näin, että se ei kato kelloa, kun siellä ollaan hereillä. Mutta sehän on kaikista parasta, että näitä jaksoja voi katsoa ihan milloin haluaa. Ei tarvi herätä silloin kello 5 aamulla katsomaan. Ei tuu livenä. Okei, hei. Mä oon Juho Loponen, entinen monipäihdeongelmainen ja rikollinen ja mielenterveysongelmainen. Hullu. Tehnyt elämässä pahoja asioita, mutta nykyisin mä olen kokemusasiantuntija. Koulutettu semmonen. Ja sitten vielä kaiken lisäksi, miten muuten mua voi kuvata, niin räkänen nauru. Joo, oikein sanoen. I guess there's Slim Shady in all of us. Fuck it. Let's all stand up. Joo, se oli Eminemin The Real Slim Shady. Noniin, anyway. Hei, jos tykkäät tämmöistä materiaalista, kontentista, matskusta, niin paina peukkua. Älä vedä sitä. Jaa tätä kanavaa eteenpäin ja kerro tästä eteenpäin sellaisille ihmisille, joista ajattelet, että hei, vois digata. Vois ehkä saada tästä jotakin. Ja sitten tilaa tää kanava. Ei ole iso homma. Ei pitäisi olla. Paina tilaa. Ja sitten, jos haluat laittaa mulle yksityisviestiä, jos haluat kritisoida, jos haluat antaa palautetta, jos haluat kertoa jotain oman elämän tarinoita, jotain mitä et halua tuonne Tupen kommenttikenttään laittaa, niin mun yhteystiedot löytyy kuvauksesta tämän videon alta. Joo. Ja on niitä viestejä on paljon tullutkin. Tulee nekaa, tulee posia, tulee kritiikkiä, tulee uhkailuja, tulee kaiken näköistä. Mutta myös tulee niitä, että hei, kiitti oikeasti, tiiäks, että mä oon katsonut sun joka videon. Sä oot auttanut mua näillä videoilla. Sä oot luonut muhun uskoa, että mäkin selviän täältä päihdemaailmasta. Sä oot tuonut ei pelkästään päihteiden käyttäjille, vaan myös päihteiden käyttäjien läheisille niin toivoa ja uskoa. Ja se on oikeasti se, mitä mä haluan tehdä. Ja se on näiden videoiden tarkoitus. Totta kai näiden videoiden tarkoitus on ehkä jollain lailla viihdyttääkin. Ja sitten se tapa, miten mä kerron tosta maailmasta ja mun entisestä elämästä, niin se ei varmasti kaikkia miellytä. Eikä tarvitsekaan tietenkään, mutta se kuitenkin, siellä on pian 5700 tilaajaa, niin joitain ihmisiä se kuitenkin miellyttää. Joo, jos haluat saada mut kokemusasiantuntijana puhujakeikoille tai työpaikoille tai kouluun tai vankilaan tai katkolle tai mielenterveyslaitoksiin tai minne vain puhumaan ja kertomaan, niin laita viestiä. Mun yhteystiedot löytyy edelleenkin sieltä kuvauksesta, videon alta. Joo, tämän päivän jakson aihe on prenkku, alkoholi. Märkää, anna sitä märkää.
siitä on tehty niin paljon alkoholista lauluja, että ukko metson viinaa, katsellaan kun juodaan ja me tullaan humalaan. Joo. Suomen niemellä, suomen kielellä, äijät huutaa lailla perkeleen. Ja kun Suomi pelaa lätkää, se iskee joka jätkään kaljakoneeseen ja ukko metsoon. Ja sitten pannaan pensselit, santa ja rukkaset naulaan, eihän tässä muukaan auta. Kohtaa varmaan täytyy sovitella köyttäkin kaulaan. Joo, Irvinkin jo aikoinaan laulo. Alko pistää pullon ja minä kaadan kallon. Eli onhan noita. Ehkä nykypäivänä sitten taas, nykypäivän hippidi-hoppipäät laulaa sitten taas muista päihteistä enemmän kuin alkoholista. Ja se on huolestuttavaa. Se, että jos ei nyt edes mietitä mitään Rihkamareijon tyyppistä niin kuin tällaista veturibändiä, missä vedetään 3 mundoa huivia ja 4 metriä mäntää, niin kuin, vai miten se meni? Että puhutaan niin kuin essojen ja lakan vetämisestä ja niin kuin, että hei, jos joku miettii, mitä kajareista pumppaat, niin Rihkamareijon sekakäyttöhumppaa. Niin se on mun mielestä huolestuttavaa, koska itse muistan, mä oon ollut sellainen nuori, että mulla ei ollut sellaista, mä vain imin kaiken negatiivisen tai sellaista rappioromantiikkaa joka puolelta. Mä olin vinksahtanut kakara. Mutta mä en ole varmasti ainut. Että nuoret ei osaa samalla lailla, niin kuin, että hei, tää on vain biisi, tää on vain viihdettä, tai ainakin sen on tarkoitus olla viihdettä, ja ei, toi ei ole niinku fresh, toi ei kosher, ei ole vaikka nyt Steen Ykkösen pikku pirihuorabiisi, niin että se ei ole niinku, siinä ei ole mitään hienoa olla mikä anu. Mutta sitten taas jos sä oot niinku herkkä lapsia tai sä oot niinku vähän skuugella, vähän kukkuluuruu, ja sitten sä löydät jonkun tommosen noin, ja niin kuin Steen Ykkönenhän hän on sanonut, että joku nuori tyttö oli tullut joskus sen sanomaan, että hei, mä haluan olla ihan just kuin se Anu siitä biisistä, niin se on pelottavaa ja se on kipeätä. Noniin, hei, mutta eksyttiin taas vähän aiheesta. What up? Alkoholista tänään, ja mä kävin haastattelemassa tuossa syksyllä Nokia in the Hoocheilla Leevi-nimistä kaveria. Ja Leevi kertoi sille aika pysäyttävän tarinan omasta elämästänsä. Silloin ennen haastattelua se kysyi multa, että onko se ok, että mä juon siinä samalla. Ja mä totta kai, että hei, mä tuun sun kotiin ja siellä on sun säännöt ja ei haittaa. Sitten se kysyi, että no onko se ok ottaa siinä vähän muutakin. Mä ajattelin, hei, se on edelleenkin sun koti, sä päästät mut sinne haastatteleen sua, totta kai se on ok. Ja Leevi kertoi, että hän aloittaa päivänsä kiljulla ja hänellä on koko ajan 1,5–2 promillea veressä, vähintään. Ja Leevin kanssa on sen jälkeen juteltu. Leeville meni ainakin jossakin kohtaa vähän paremmin, mutta tämä haastattelu on tosiaan syksyllä tehty. Ja nyt on helmikuun vikapäivä, kun mä tätä nauhoitan, tätä alkuintroa niin sanotusti, niin toivotaan, että Leevillä menee jees. Mutta silloin Leevillä ei mennyt ihan niin jeva. Ja joo, tänään siis Leevi puhuu omasta alkoholin käytöstään, joka sanotaan näin, että se ei ole enää viihdekäyttöä. Se on aika ongelmallista. Ja mä oon niin paljon puhunut omilla videoillani jo omista alkoholiseikkailuista, että mun ei nyt niitä tarvitse tässä käydä läpi enempää. Mutta onhan mulla on niitä alkoholihuuruisia storeja. Lähtin niin kuin ihan sieltä nuoruudesta, mä oon 9-vuotiaana juonut ekat kännit mun mumminkaan.
Rauha hänen muistolle, mutta se miksi hän mulle osti bisset ja röökit 9 vanhana, 10 vanhana, niin hänen selityksensä oli se, että kylillä pyydetään niin hirveätä hakija-asia. Ja sitten, että et sä sammu mihinkään kylille tuonne pakkaaseen, niin otat sitten mummin kanssa. Mummi oli rakas, mummi oli tärkeä, mutta mummi oli vähän semmoinen erikoinen. Hän oli oman elämänsä mestari. Joo. Niin, 9 vanhasta lähtien Bisonsofenia ja sitten sitä bisse on tullut siinä päihdehuuruisina vuosina. Se oli kuitenkin, sanotaan näin, että se oli ns. Niin kuin pääpäihde. Täällä ei ole bisse eikä pirtua eikä pontikkaa eikä edes kiljua. Vaan siellä on kulta Katriina. Joo. Niin. Sitten 2020 nämä on niinku niitä niin sanotusti mun alkoholin käytön highlightteja. Niin 2020 mä olin Huittisten avovankilassa, joka sitten koronan takia muuttui aika suljetuksi. Ja siellä sitten oli aika kuivaa päihteiden osalta. Ja yksi kaveri oli sitten keittiöstä saanut pöllittyä LVtä. LV on siististi cool. Eli käsidesiä. Ja hän lähetti sitten, mä asuin silloin siellä Huittisten vankilan vieressä sellaisessa rivitalossa, kun mä olin maataloudessa töissä, ja hän lähetti sinne sitten pari putellia LVtä ja sanoi, että pitäkäähän pojat hauskaa. Ja niin, joo, kyllä se oli semmoinen, niin kuin sanotaan, näin jälkikäteen mietittynä on se aika pohjakosketus, että kyllä silloin tietää olevansa päihdeongelmainen jollain tavalla, jos rupeaa käsidesiä lipittää ihan niin kuin tosta noin vaan, eikä tarvinnut landrinkia. Niin silloin voisi ajatella, että hei, onko mulla tässä joku ongelma? Onko nyt joku ongelma? Kun pitää tämmöistä litkuklemettiä vetää, niin ehkä nyt saattaa olla jotain pienimuotoista probleemaa päihteiden kanssa. Mutta ei sitä silloin ajatellut. Kyllä mä sen aina tiedostin, että ei tää nyt mulla ihan sellaista, niin kuin tiedätkö, viikonloppuna yksi essonaamaa ja pikkuviivat ja sitten baila fomino, baila mango. Ei ollut tollasta. Niin kuin mun videoita katsovat tietääkin, että se oli sitten vähän eri meininkiä. Mutta joka tapauksessa mä sitten ihan niin kuin siviiliskin välillä join käsidesiä. Siitä on mun videolla tarinaa, että kuinka faija kerran tuli Batmanina pelastamaan eksynyttä Robinia ja sitten päästiin tänne kämpille, niin mä menin jääkaapille, huitasin pitkä huikan, holahti kurkusta alas LVtä ja faija sanoi, että vittu pitääkö nääkin täältä takavarikoida. Joo. No sitten vielä sen verran pikku story siitä, että mä lopetin tosiaan kaman käytön. Mä oon merkannut vuosipäiväksi 6.11.2022. 22.pirkko. Mutta siis mä sitten mun tapa lopettaa niin kuin semmoinen kovien huumeiden käyttöä ja selvitä niistä vierotuksista ja selvitä ylipäätänsä, ettei niin kuin polla räjähdä tai ettei ole ihan sitten silleen niin oli käyttää alkoholia. En suosittele vaihtamaan päihteestä toiseen, mutta se oli mun tapa. Ja mutta se ei todellakaan, sanotaan näin, että onneksi mä lopetin sitten tammikuussa, tai siis mä oon lopettanut niin kuin joulukuun vikapäivä 23 uutena vuotena niin kuin alkoholin käytön. Mä en ole sitten 1. tammikuuta 24 jälkeen käyttänyt alkoholiakaan. Niin ja se oli hyvä päätös, koska kyllä se alkoholi niin kuin päihdeongelmaisille, niin kyllä, en mä nyt sanoisi, että se oli vain sellaista niin kuin ihan sellaista muutama bisse perjantaina,
tai sitten, että lähtee johonkin, vaan se oli aika lailla sellaista, niin kuin, tai ei mitään aika lailla, vaan täysin sellaista häröilyä, että silloin alkuun, kun mä lopetin kaman käytön, mä käytiin joka päivä alkoholia. Sitten jossain kohtaa, kun pötsi kasvoi mahdottomaksi, eikä nähnyt enää omaa munaansa sen pötsin, niin pötsi oli edes siinä. Niin sitten päätin, että mä rupean lenkkeileen. Ja käytän sitä alkoholia vain viikonloppuisin. Mutta siis se, että jos sä rupeat jo keskiviikkona odottamaan, että olisi jo perjantai, tai ehkä tiistainakin, niin että olisi jo perjantai. Sitten mä täältä mettän keskeltä kipitin tuosta mettän poikki 2,5-3 kilsaa Kurikan keskustaan ja kävin hakemassa Go Supermarket Go niin kuin repun täyteen Bisonhoffenia ja sitten vielä sellaisena, että mä ajattelin vähän rentoutua enemmän viikonloppuina. Niin kävin hakemassa lasikaupasta eli Alkosta 07 tai vähän ehkä muutakin, niin vähän väkevämpää. Ja se, että sen kossupullon olisi sitten tempassu vasta illalla tai ottanut siitä muutamat pikkusnapsit. No. Ei meitsin kohdalla, vaan mä olin juonut sen 07 kossupullon ennen kuin mä pääsin edes himaan takaisin. Eli kun mä kävelin sen reppu seljäs, mä join muutaman bissen matkalla, kun mä kävelin himaan. Ja sitten mä olin juonut sen kossupullon jo. Ja sitten mä otin ensimmäiset pikku väliunet, niin välilepo siinä 3-4 perjantaipäivällä. Ja sitten kun mä heräsin, niin sitten oli onneksi vielä bissejä jäljellä. Niin, ja sitten lauantaina lava ja sunnuntaina ehkä vielä puoli lavaa. Niin ei ihme, että sitä bissejä rupesi tekemään mieli seuraavan kerran vasta suunnittelemaan keskiviikkona, kun maanantai ja tiistai oli aika huono olo. No, mutta siis tos nyt vain esimerkki siitä, että ei se mulla ollut hanskas mitenkään, niin kuin, että se olisi aiheuttanut mulle ennen pitkää ongelmia, jos mä olisin jatkanut alkoholin käyttöä. Niin kuin, luultavasti se olisi voinut saada mulle jonkun impulssikontrollin myös pettämään silleen, että mä olisin hairahtanut huumeisiin jossain kohtaa. En tiedä, vaikea sanoa, mutta ainakin sen, että kun ne bisset jossain kohtaa loppuukin kesken iltaa, niin mä olisin sitten siitä ajatellut, että hei, okei, mulla on auto pihassa. Mä käyn vain ihan niin kuin silleen pikkusen, mä käyn nopsaa tosta noin. Tuossa pikkukoossa hakemassa vielä muutaman Bisonhoffenin autolla. Mitä mä nyt kävelen tonne lähden vesisateeseen tai lumisateeseen tai mitä vain. Niin, koska mulla on niin paljon noita rattejakin ja vaikka mä nyt niitä enää niin kuin viimeisenä päihteiden käyttövuosina hirveästi ajanut, mutta se johtuu ehkä siitä, että sitä autoa ei ollut saatavilla vain. Niin se on monellakin tapaa hyvä, että mä lopetin alkoholin käytön myös. Joo. Mutta hei, tässä oli pikku storia tähän alkuun mun omista tötöilyistä holin suhteen. Eiköhän mennä Leevin tarinaan. Eli lähdetään tästä näin kohti Nokiaa. Hei, ei mitään. What up? Mitä mestarit? Okei, what up? Mitä mestarit? Hei, arvokkaa mitä? No, te arvaatte. Mä oon Juho Loponen, entinen nistiä-rikollinen, nykyinen kokemusasiantuntija. Ja jos sä haluat tilata mut kokemusasiantuntijana puhujakeikalle, niin kuin esimerkiksi tänään, kun mä olin Tuusulan lukiossa puhumassa, niin mua voi tilata Turkuun, Ouluun, Vantaalle, Lahteen, Jyväskylään, Vaasaan, Orimattilaan, you name it, onhan näitä paikkoja. Ja jos sä tykkäät mun sisällöstä, mitä mä tuotan tänne tupeen, eli näitä sössötyksiä ja mössötyksiä, niin paina peukkua, älä vedä sitä, jaa ja kerro tästä kanavasta eteenpäin kavereille, mummalle, paapalle, tutuille ja tuntemattomille. Sanotaan, että hei, se Loposen Juhon kanava siellä tupessa, niin se on ihan vitu kovaa tavaraa, että ei muuta kuin katsomaan sitä ja vähän opiskelemaan, että mitä se päihde- ja rikosmaailma sitten niin tuo tullessansa, että
Se on aikamoinen patipää. Joo. Eiköhän me mennä tänään suoraan itse niin kuin astialle. Niin, ja hei, tärkein. Jos sä tykkäät mun kanavasta ja haluat tukea tätä matskua, niin tilaa tää kanava. Ja sitten mun yhteystiedot löytyy tuolta kuvauksesta, eli alhaalta. Yleensä mä näytin aina ennen päihdemaailmassakin naisille aina, tiedätkö, että mene tonne alemmas ja kato sieltä. Mutta ei enää semmosia, hyi. Tämänkertaisen jakson aiheena on pääasiassa alkoholi, josta mulla itselläkin tietty on kokemuksia. LB on siististi cool. Mutta vaikka hurmykket. Mutta mä saavuin tänään tänne Nokialle, minne mun ei pitänyt enää koskaan palata, koska Nokian vieressä on myös Pitkäniemi. Mun ei pitänyt tänne enää koskaan palata, mutta mä palasin silti. Ja nyt mä oon tänään täällä huudeilla ja mä oon haastattelemassa niin sanotusti alkoholin ammattikuluttaja Leeviä. What up? What up? Mitä ukko? Mitä tässä? Mikä meillä? Siisti olla täällä. Joo, todellakin. Kiva kun päästitte mut teidän kotiin. Totta kai. Yes. Aloitetaanko saman tien? Let's get to it. Yes. Kuka sä oot? Mä oon Leevi. Mistä päin? Alkoholisti. Mistä päin? Ruotsin pyhtältä. Okei, ja se on niinku vähän katsojille, että missä päin? Se on noin niinku 100 kilsaa stadista itään päin. Joo. Se on kaupungin niin Loviisa ja Kotka välissä. Okei, no niin, nyt mä heti rupesin hantlaamaan. Mä oon kerran käynyt Kotkassa. Joo, se on aika lähellä se. Mä oon käynyt pumppaamassa siellä yhtä mimmiä. Niinpä Tietenkin. No minkä ikäinen sä oot? Mä oon 28. Okei. Minkälaista perheestä sä tuut? Jos sä voit siitä vähän avautua. Aika perusperheestä. Joo. Onko sulla sisaruksia? Joo, mulla on puoli isoveli ja sitten ihan täysveri pikkuveli. Okei. Onko se sun pikkuvelen kanssa hyvissä väleissä? Joo, tosi hyvä veli. Yes. Millainen sun lapsuus on ollut? Niin, se on tämän ikäisenä vähän hankala muistaa mitään kunnon yksityiskohtia, mutta ihan kai peruskoulu, niin kun peruskoulut tuli käytyä ja tollain. Onko tullut ammattikoulua? Olen pari kertaa yrittänyt, mutta on jäänyt kyllä kesken. Niin sä oot aloittanut? Joo. Mitä puolta? Kokkialla mä kävin pari vuotta ja sitten maalarihommia, mitä mä nyt tein, olisiko ollut vuoden verran. Okei, joo. Kokkiala, sä et kuitenkaan valmistunut siitä. Ei. Joo. Minä vuonna nämä on tapahtunut? Nämä ammattikouluyritykset. Kokkikoulu alkoi 2013 ja 2015 sitten lopetin. Joo. Sitten maalarihommat tuli siinä, olisiko se nyt 2016 tai 2017, jompikumpi se oli. Okei, ja sitä tosiaan kävit kauan, sitä maalaripuolta. No kun mä kävin niin kuin valvakoulutuksena, eli vanha 10-luokka, Ja. tai mikä se nykyään on nimeltään. Mä kävin sitä ja siellä oli niin kuin sellainen systeemi, että piti, että oliko se nyt 3 päivää viikosta, niin piti olla jossain työharjoittelussa. Niin mä pääsin sitten tonne Hervantaan niin maalarikouluun sillä lailla, että mä olin niin tavallaan siellä koulussa työharjoittelussa. Niin sitä kesti joku puolisen vuotta ja sitten mulla olikin automaattinen paikka sen seuraavaksi vuodeksi opiskelemaan. Ja sitä mä jaksoin joku vähän reilu puolisen vuotta. Mutta sitten se tuntui niin tyhmältä, että kun mä olin kuitenkin tehnyt niitä kaikkia hommia, niitä kaikki niin kuin silloin sinne tulevat muut palattaa tekemään. Niin se oli tosi niin kuin tyrhän tuntusti, että jankata niitä samoja asioita. Ja se oli tosiaan se maalarikoulu, se oli Hervannassa. Joo. Hervanta, Suomen suuri humestääs, meillä on tappajat, vannapi emsitä, piripäät. Tiedätkö kenen biisi? Nyt en muuten tiedä. Armomurha. Niin, mutta onkin. Joo. Oliko sulla lapsuudessa tai siellä, niin kuin sanotaan yläasteella, oliko kiusaamista? No sanotaan, että ala-aste nyt lähinnä oli sitä, että mä olin se kiusaaja. Okei, joo. Sitten yläasteella
se vähän kääntyi silleen, että mua niin vähän yritettiin kiusata, kun mä olin niin tosi erinäköinen kuin kaikki muut. Joo. Niin siitä aina haukuttiin. Oliko sulla silloin rastat vai? Ei ollut vielä. Siis silloin mä näytin ihan erilaisia. Mulla oli tiedätkö sellaiset valkoiset pillifarkut, mitä jos sai aamulla repi tunnin jalkaa. Et ne meni. Niin. Joo. Ja kaikkea pinkkiä paitaa ja tällaista. Niin Oliko se vähän niin kuin, onko se sana fruittari oikein? siihen aikaan varmaan jo oli. Joo. Mutta sitten ei sitä kauaa sit kiusaamisyrittämistä kestänyt. Siihen tuli sit isommat pojat vähän niin kuin tueksi. Okei. Mistä nämä isommat pojat tavallaan löytyi siihen? Ne oli sun frendejä? Joo, siis me ollaan tunnettu ihan niin kuin polvenkorkusesta asti. Okei, joo. Onko sulla mitään diagnooseja? Mulla on 2014 vuonna diagnosoitu vakava psykoottinen masennus. Joo. Ja sitten sit mulla on, mä en muista nyt mikä se korrekti termi sille on, mutta mulla on synnynnäinen niin silmävika. Joo. Että jos mä katson tarkkaan johonkin, niin mun pupillit alkaa väreilee sillä lailla, että niin kuin kaikki on semmoista ihan puuroa. Okei. Mulla ei ole mutta mulla on se, että jos mä katson vähänkään näin, niin mulla toinen silmä kattoo minkä kattoo. Ja... Mun täytyy katsoa näin, että mä näen niinku suoraan jotenkin vaikka niinku viestejä lukee ja välillä en näe niitäkään, että täytyy muijaa pyytää lukemaan. Joo, sellainen sanontakin mulla on joskus joku sanoo, että toinen silmä kattoo, toinen vittuun eikä itsekään tiedä mihinkä vittuun kattoo. Niin joo, se on kyllä. Mulle tosin niin se lapsena jo niin kuin, mulla on lapsesta asti karsastanut ja varsinkin väsyneenä. Niin sitten mulle on sanottu, että, että kyllä sä voit mennä siihen silmäleikkaukseen, mutta kun se ei häiritte mua se karsastaminen, se häiritsee joskus muita ihmisiä enemmän. Aivan. Joo. Mutta mistä tää diagnoosi, mikä se olikaan? Psykoottinen masennus. Niin mistä se tavallaan, lähtikö se päihteistä? Ei se ehkä lähtenyt siitä, mutta se vaikutti kyllä siihen. Silloin kun mä olin just siellä kokkikoulussa, niin siinä kävi semmoinen juttu, että mä olin vieraan paikkakunnalla siellä koulussa. Ja mä asuin semmoisessa asuntolassa, mikä oli niinku valvottu. Että siellä oli valvoja aina paikalla. Joo, ettei siellä käytetä päihteitä. Joo, siis se oli ihan niinku, siis tupakka oli aina, mitä siellä sai käyttää. Joo, muuten nolla toleranssi. Joo. Sitten siinä kävi sellainen pikku juttu, että me satuttiin yhden kaverin kanssa polttaa aika hemmetin hyvää hasista. Joo. Oliko siis nimenomaan hassista? Joo. PL. Ei ollut PL, vaan niinku, se oli niinku semmoista oikein rasvasta juttua. Okei. Joo. Ja sit, mä en nyt ihan muista miten se ilta meni, kun me siitä jäätiin kiinni, mutta sieltä tuli sitten heti monoa. Ja sitten kun mä jouduin käymään niinku taas kotonta siellä koulussa, niin ne matkat oli tosi pitkiä. Et mulla meni niinku yhteen koulupäivään meni se vähän reilu 12 tuntia, jos mä lintsasin pari tuntia. Joo. Niinku matkojen kanssa. Niin sitten alkoi tulee semmoista, niinku, se ensin se masennus alkoi niinku esiintymään ja sitten kun oli koko ajan niin pitkiä päiviä, niin sitten alkoi tulee niinku uupumusta. Ja sitten kun mulla oli silloin jo pitkäaikainen parisuhde, niin se alkoi kärsiä tosi pahasti siitä, että kun ei jaksanut tehdä ikinä mitään. Joo, niin että oli niinku, parisuhdekin kärsi siitä sitten. Joo. Ja silloin niinku oli ensin se niinku masennus, minkä mä itsekin huomasin, mutta sitä ei silloin, niinku en mä ehtinytkään edes tutkittaa sitä missään. Joo. Niin sitten silloin kumppanilla meni ilmeisesti hermo siihen, että niinku, aina jos se mua näki, niin mä nukuin. Tai sitten viikonloppuna se näki, niin mä olin aina kännissä. Joo, että ei ollut oikein sitä yhteistä aikaa, mitä parisuhteessa ehkä vaaditaan. Ei, siis sitä mä oon pyytänyt monta kertaa jälkeenpäin anteeksi. Kyllä mä olisin tehnyt paljon enemmän sen asian eteen, jos mä olisin vaan pystynyt, mutta kun ei jaksanut. Joo. Onko sua kohdeltu nuorena kaltoin? Palataanko me tuohon aikaisempaan vielä? Joo, palata vaan. Se silloinen kumppani sitten päätti, että tämä suhde nyt loppuu. Ja sitten joku tuolla vaan napsahti, tiedätkö. Sitten mä yritin tappaa itteni ensin. Ja sitten sen jälkeen vietiin Kellokosken nuorisopsykiatriseen sairaalaan ja sieltä sain ton diagnoosin. Minkä ikäisenä tämä tapahtui? Mä olin silloin
Joo, mä olen 17 silloin. Okei. Eli sä oot yrittänyt tappaa itsesi niin kuin 17 vuonna. Joo, ensimmäinen kerran. Okei. Sori, mä naurahdin. Joo, ei mitään. Joo. Miten tämä itsensä tappaminen niin tapahtui, tai yritys? Mitä siinä käytännössä? No, sehän sitä on naurettu nyt jälkeenpäin naurattaa. Mä olin niin tyhmä, että mä yritin viiltää ranteeni auki, mutta mä tein sen kato väärään suuntaan. Joo. Niin ei se sitten ihan osunut siihen, mihin olisi pitänyt. Niin. Joo. Niin, eli teikö se niinku näin päin? Joo. Joo, kun se pitäisi näin. Niin, Joo. enpä sitä silloin tiedä. Joo, ei tässä nyt todellakaan opeteta. Ei. Joo, ei. Älkää tehkö niin. Ei, joo, nimenomaan hankkikaa apua ajoissa. Okei, eli Kellokosken nuorisopsykiatriseen sairaalaan ja kauan siellä sitten vietettiin? En mä ollut siellä kuin varmaan tunnin verran, kun ne vaan antoi mulle sen diagnoosin ja mä oon jälkeenpäin vielä kattonut. No nyt mä yritin sulle niitä kaivaa, mutta siinä on se 10 vuoden raja omakannassa, mitä ne näkyy ne jutut. Niin mä olisin näyttänyt sulle, että mä oon puhunut niinku ihan mitä sattuu siellä. Että mä en tiedä miten kun mutsi oli siinä vielä mukana. Ja. Niin miten se on silloin pitänyt pokka, kun mä oon puhunut ihan mitä sattuu. Lööperiä. Ihan avaruudesta temmattu juttu, että mä oon mukaan jossain töissä ja en mä edes muista mitä kaikkea mä siellä jauhoin, mutta sitten oli sitä mieltä, että kai se kotonakin pärjää. Joo. Ja sä olit siellä niinku, puhutaan tunneista. Joo, siis sen verran, että ambulanssilla sinne vietiin ja psykiatrin juttu sille ja varmaan sen tunnin verran siinä juteltiin. Just. Se siinä oli, että no kai se kotona voi tulla. Pakko sanoa, että vähän pyyhkeitä Kellokosken sairaalallekin ja ylipäätänsä toi päihde- ja mielenterveys niin kuin hoito. Minä vuonna tämä nyt olikaan tämä tapahtuma? Tämä oli 2014. 2014, niin jo silloin, ja varmasti nykyään se on vielä huonompaa, mutta että toinen yrittää tappaa itsensä ja ei muuta kuin kirjoitetaan diagnoosi vai ja ei muuta kuin hei, kyllä se pärjää. Himaskin. Kai siinä oli just siihen psykoottisuuteen kai niin kuin jotenkin kuuluu se, että osaa olla teetkö, tosi manipuloiva ja uskottava. Niin. Tietysti joo. Ja sitten se, että kun äitikään ei niin kuin puuttunut mihinkään niihin epäkohtiin, mitä mä siinä sanoin. Joo. Hän vain niin kuin taivasteli ja ihmetteli niitä. Mä veikkaan, että oli enemmän silleen, niin kuin, että hän oli tosi järkyttynyt siitä tapahtuneesta. Ja... Joo. Niin ehdottomasti, että oma poika yrittää tappaa itseänsä. Niin. Joo, kyllä. No joo. Sitten tää kysymys. Onko sua kohdeltu nuorena kaltoin? En mä sanoisin, että kaltoin, mutta tietenkin, tai meillä oli silleen kotona, että meillä oli tosi tiukat rajat. Joo. Että mullakin oli varmaan niinku, mä oon 16-vuotiaaksi asti, niin oli arkipäivänä silleen, että 9 kotia. Joo. Se ei sua vissiin miellyttänyt. No ei tietenkään. Sitten tuli aina öisin karkailtua kavereiden kanssa kylille. Joo. Jotain tuollaista porukat. Mä yhdessä vaiheessa tein ensin sillä lailla, että kun meillä oli sellainen, tiedätkö, tämmönen pieni niinku tuuletusikkuna. Joo. Niin mä sain siihen sen avaimen katon, niin mä menin siitä aina ensin öisin ulos. Joo. Mutta kun meidän talossa oli sellainen, niin kun oli puutalo, niin siinä meni semmoinen listo tälleen niin kuin siinä ulkopuolella. Joo. Ja se oli vähän silleen korkealla, että siihen tarvii aina korokkeja, että niin kuin pääsee sitä kautta tiedätkö, menemään. Me jouduin mennä niin kuin kulman takaa palotikkailta ensin ja sitten ninjailla tälleen siitä, niin sitä pikkuikkunaa päin. Ja kerran mä olin yöllä varmaan joskus 5 aikaan tulossa himaan. Niin mutsi sattui olemaan just röökillä siinä. Ja sitten seuraavan päivän ne olikin ruuvannut se ikkuna siinä. Sinä täältä mihinkään lähet. No kai mä sit menen ovesta. Oliko sun mutsi ja faija silloin vielä kimmas? On, joo, on edelleen. On edelleen? Joo. All right, joo. Okei. Niin. Joo. Mulla oli jotenkin sitten tuohon. Joo, no se onkin se, että onko sun mutsi ja faija kimmas. Eli he on edelleen kimmas. Joo. Kyllä. No tää voi olla vähän outo kyssäri, mutta onko sä kokenut seksuaalista ahdistelua tai seksuaalista väkivaltaa ikinä elämän aikana? Tosi nuorena oli yksi tapaus. Okei. Haluatko kertoa siitä vai? No mä vähän luulen, että se ei oikein kuulu kellekään. Mä en oikein itsekään sitä jaksa miettiä enää.
Okei, selvä. Onko se siihen mitään apua ikinä? Ei, siis se jotenkin, se vaan meni ohi silloin, kun oli niin nuori, että ei oikein niinku ymmärtänyt edes, mitä siinä tapahtuu. Okei. Joo, etkä sä et halua siitä puhua enempää. En mä mennä. Okei. Saanko kysyä vain, että oliko se aikuinen, joka sen teki? Oli jo. Joo. Mutta ei ollut kukaan niinku läheinen tai tuttu, että ihan täysin tuikituntematon. Okei, joo. Mutta on jäänyt mieleen. No kyllähän tollanen tietysti jotenkuten jää. Joo. Minkälaisia mielenkiinnon kohteita sulla oli lapsena? Onko sulla ollut mitään harrastuksia? Varmaan ihan ensimmäinen harrastus, mitä mulla oli, niin olisinko mä ollut jotain 7-8 vanha varmaan. Joo. Silloin mä judoa harrastin hetken, mutta ei se sitten oikein tuntunutkaan omalta jutulta. Se jäi just ennen ensimmäistä yökoetta, niin se jäi sitten. Niin kuin mä oon ollut kiinnostunut ja utelias niin kaikkiin asioita suhteen. Et, niin kuin silloin ihan pentuna, niin siis kaikki suurennuslasilla tiirailee jotain, tiedätkö, ötököitä jossain pihalla, että mitä nää touhua. Ja, niin kuin ihan kaikki kiinnosti, mutta niin kuin, mitähän mä oon varmaan joku 90 vanha, niin toi skeittaaminen alkoi. Ja se oli aika pitkään niin se pääharrastus. Ja mä näin sulla skeittilaudan toskin kun tultiin, niin sä edelleen skeittailet. Vai onko se enemmän vain siinä? En ole nyt vähän aikaa, kun mulla on laakerit paskana, täytyy ostaa uudet. Okei, joo. Jos uskaltaa enää lähteä, kun tän ikäisenä vähänkin kun heilahtaa, niin menee joku pää halkeen. Jep. Joo, mutta siis seka oli sun, niin tai on ollut sun sellainen lempiharrastus? Yksi. Joo, siis sen aikaan mitä se kesti varmaan niin kuin johonkin yläasteen puoleen väliin asti ja sitten se alkoi vähän hiipua, mutta sitten tuli enemmän taas niin kuin musiikki oli se. Räppi? No sekin, mutta niin kuin aina on ollut kiinnostunut elektronisesta niin kuin musiikista ja myös niin kuin reggaestä ja niin kuin periaatteessa kaikesta musiikista. Mutsi joskus sanoikin mulle, että ootkohan se tippunut päälle joskus kakarona, että ensin sun huoneesta kuuluu jotain hirveätä örinäheviä ja sitten seuraavaksi soi vittu Frederik. Okei, eli sulla on niinku laaja Joo, siis ihan kaikki menee. Joo. Et joka genrestä löytyy vähintään jotain hyvää. Joo. Joo. Paitsi ehkä fuusion-jatsi, sitä mä en taju. Okei. Mutta mulla on itse asiassa vähän sama. Tiedätkö, kyllä mäkin tikkaan niinku, muista melkein joka genrestä, paitsi ehkä opera, ei mulle niinku, se ei. Ja just joku ehkä jatsi tai tommoset bluesit. Mutta siis niinku näistä perusgenreistä niin kyllä niinku jokaisesta löytyy jotain hyvää. Mites koulu, että käyttäytyminen ja arvosanat yläasteella? No ala-asteella kaikki arvosanat oli yllättävänkin hyviä, mitä mä nyt muistan, että jostain kokeesta tuli välillä 10 ja jotain tollaista, mutta sitten yläasteen ne alkoi, kun mä olin niin kuin tosi pienessä koulussa ala-asteena. Meitä oli mun lisäksi 6. luokalla 2 muuta tyyppiä. Okei. Mut sitten kun menin tolleen isompaa koulua siitä, niin sit, kun alkoi jotenkin enemmän kiinnostaa ne kaverit siellä koulussa enemmän kuin ne kouluaineet, niin sit musta tuli ehkä vähän sellainen niinku luokan pelle. Että aina piti niinku keksiä kaikille jotain hauskaa. Joo. Eli vähän niin kuin minäkin. Mä oon ollut kasvamassa pede. Onko ollut auktoriteettivastainen? On jo. Niin kun, sitten varsinkin niin silloin kun ammattikoulu alkoi, niin tosi auktoriteettivastainen. Ja sitten silloin kun just alkoi tulee poliisien kanssa vähän kränää kanssa. Niin, ja sanomista. Niin. Ja. Just sellainen niin kuin nykyäänkin on, että mä en niin kuin kestä yhtään, että jos mulle koetetaan niin kuin väkisin jotain sanoa. Ja. Jos muijakin sanoo mulle 3 kertaa päivässä, että vie roskat, niin arvaa vittu viekö viikkoa. Joo, eli se on sussa tiukas se auktoriteettivastaisuus, tässä käskyjen noudattaminen. On, ja se oli myös yksi syy siihen, että niin tietenkin se psykoottinen masennus oli yksi syy, mutta sitten myös tuo niin auktoriteettiongelma, niin se vielä löi niin naulan arkkuun silleen, että mulle sanottiin Intin lääkärin tarkastuksessa, että sulta ei kysellä edes mitään enempää, että sulla on ikuinen porttikielto jokaisen varuskunnan alueella. Just. Joo. Ja niin sulla ei ollut silloin vielä mitään rikosrekisteriä, että sä et sen takia olisi päässyt Intiin? No siis oli
olimme jotkut sakot jostain pirvenpoltosta saanut, tai hallussapidosta. Mutta ei ollut sellainen, niin että sä olisit voinut päästä intiin. No muuten joo, mutta se sairaus varmaan niin oli siinä se isoin tekijä, että kuitenkin on, puhutaan psykoottisuudesta. Niin kyllä. Niin eihän mulla voi päästä mihinkään tekemisiin, minkä aseiden tai räjähteiden kanssa. siinä omakin on vaarassa siinä. Joo. No hei, millainen sun luonne on? Niin onko sä ujo, sosiaalinen, niin, minkälainen sä oot omasta mielestä? No omasta mielestä ja itse asiassa monen munkin mielestä niin on aina ollut niin kuin ujo ja sellainen vähän niin kuin hissuksiin lämpiävä. Sitten kun pääsee porukkaan, niin kyllä mä sit niin kuin on äänessä ja varmaan niin kuin siihenkin on just toi niin kuin vaikuttanut, että toi alkoholi on tullut vahvasti kuvioihin, kun se antaa se kuitenkin niin kuin sen vapauden, että on paljon helpompi niin kuin sosiaalisoida ihmisten kanssa. Niin ja just silleen niin vähän lähtee estot. Niin, sitä just. Yep. Että kun muuten on just se ujous tekee sen, niin kuin, että on niin silleen estynyt, että välillä niin kuin saattaa olla vaikka jossain porukassa joku juttu, mikä haluaisi, niin kuin joku läppä, mikä haluaisi heittää. Mutta sitten se jää sanomatta, kun on en mä kehtaa. Niin kyllä, jep. Mulla on sama ollut. Nykyisin mun pitää puhua ihan selvinpäin, kun mä oon selvinpäin. Niin. Ja ehkä jotakin itsevarmuutta on silleen vähän tullut, mutta kyllä mulla on niitä päiviä, kun mä oon tosi epävarma ja ei meinaa niin kuin just uskaltaa sanoa, vaikka just olisi kans, tuo oli hyvä esimerkki, että joku läppä, olisi niin kiva sanoa joku, mutta kun tulee sellainen, että en mä tiedä kehtaanko tätä vitsit, jos mä sanon tämän jotenkin väärin tai väärän kohtaan tai jos jengi nauraa mulle, vaikka sitähän mä teen oikeasti suurimmaksi osaksi. Se on just tuollaista niinku yliajattelua, että kun sä sanot sen läpänä, niin sä mietit, niinku, että mitä jos tämä ei ton mielestä ollutkaan hyvä läppä ja mitä se kelaa musta tämän jälkeen, kun mä noin sanoin. Jep, just näin. Ne ajatukset menee niin pitkälle, että unohtuu se itse läppä. Jep, nimenomaan. Jep. Ja sitten se niin kuin ylikelaileva pää, niin se on monesti aika raskasta. Sen takia just varmaan toi alkoholi auttaa myös siihen, että kun menee pää sillä jumiin, että ei ylikelaile hirveästi. Jep. Paitsi joskus sitten tuntuu, että sitten se vielä pahentaa sitä. No, se on vähän kuin alkoholi on vähän silleen, että se niinku auttaa tavallaan niinku masennukseen ja maanisuuteen. Mutta se, että jos sä käytät sitä niinku maanisuuteen, niin sit se enemmän masentaa. Ja sit jos sä käytät sitä masennukseen, niin sit siitä tulee taas maanista. Niin kyllä, jep. Se on vähän sellainen niinku, vähän kuin veitsenterän hyppelys. Jep, ja jatkuvaa sellaista narulla taiteilua. Minkä ikäisenä ja miten päihteet tuli sun elämään? No, silleen vanhempien ja vanhempien ystävien kautta se on ollut niin kauan kuin muistan ihan niin kuin jostain päiväkoti-ikäisestä asti varmaan. Sä oot nähnyt päihteiden käyttämistä. Joo. Ja niistä tulee sitä kautta sitten myös normaalia, kun sitä näkee lähiympäristössä, että niitä käytetään. Niin, ja sitten kun se oli, niin kuin se oli vielä välillä tosi rankkaa se päihteet, tai niin kuin just alkoholikäyttö. Lähipiirissä. Niin. Juu. Niin sitten kun noin pienestä asti sitä näkee, niin alkaa itsekin niin kuvittelee, että se on jotenkin normaali, että näin kaikki tekee. Niin kyllä, joo. Vaikka niin se ei tietenkään ole. Niin, jep. Alkoholi, rööki, huumeet, niin minkä ikäisenä nämä tuli sun elämään? Niin minkä ikäisenä sä oot ekan kerran vetänyt bissejä? Tai alkoholia, niin kuin jotain alkoholia? Tuotetta. No siis varmaan 90 vanha, niin meillä oli sellainen pikku perinne, että koulussa oli joku hiihtoressu tai joku tällainen. Ja sitten oli jotain porukalta pöllittyjä, niin tiedätkö sellaisia ihan pikku niitä lentokonepulloja. Joo. Meillä oli aina joku sellainen vodkapullo mukana, että otettiin vaan niinku lämmikeksi. Ei silleen niinku, että siitä olisi päihitetty mitenkään. Että jos 3 äijää juo sen pikkupullon, niin eihän siitä mitään tapaa. Mutta silloin niinku, se oli ensin vaan niinku, just sillä lemmikkeeksi. Sitten 13-vuotiaana tuli kannabis ensin. Ja sitten 14-vuotiaana tuli alkoholi. Eli kannabis tuli ennen alkoholi? Joo. Okei, joo. Se oli siis niinku ensimmäinen asia, miten mä käytin niinku ihan päihtymistarkoituksessa. Niin, kannabis. Joo. Minkälainen olo sulle tuli silloin 13 vanhana?
Ja hei, mä tiedän, että sä et varmasti tarkkaan voi, mutta mistä sä sait silloin 13 vanhana niin pilveen? Se oli... Mitenköhän se meni? Mä olin siis siitä asti, kun ala-asteen ikäisenä oli noita kouluhuumepalistuksia, niin mä rupesin miettimään siellä, että miksi mä puhuu kannabiksesta, se on joku huume. Että sehän kasvaa tuolla pitkin poikin puusikkoja. Mikä siinä voi olla niin kauhean pahaa. Ja sitten se alkoi kiinnostaa ja mä olin siitä puhunut niin ihan yleisesti kavereille ja tolleen. Kiinnostaisi joskus kokeilla. Sitten oli yksi kaunis päivä, kun yksi kaveri tuli ja sanoi, että sä olet nyt puhunut siitä pilvestä, että se kiinnostaa. Joo. No mulla on tässä sätkä, pollitaanko tää? Pistä palaa vaan. Joo. Ja heti kun siitä ensimmäistä naururemakasta selvisi jotenkin, niin mä muistan vielä sanoneen, että tää on se fiilis, minkä mä haluan, että mulla olisi koko loppuelämä joka päivä. Joo. Eli pilvestä tuli saman tien sun juttu. Joo. Joo. Ja kun se oli just siihen niinku musiikkiharrastukseen, niin kun varmaan itsekin tiedät, että kun polttaa kunnon savut, niin kaikki musiikki vähän muuttuu sillä että siitä tulee vähän niinku, siitä saa enemmän irti. Niin kyllä, sä pääset siihen musiikkiin eri tavalla sisälle. Joo, kyllä, ymmärrän. Ja no, tässä oli kysymys, että oliko päihteet heti sun juttu, niin ainakin kannabis oli. Joo. Alkoholi ei ollut missään tapauksessa. Ei ollut heti? Ei, mä en niinku tykännyt siitä yhtään. Okei. Mutta eihän tässä ole mitään järkeä. Tietenkin silloin teinenä niin kaikki ykkösellä alas ja sitten hetken päästä ykkösellä ulos. Joo. Säkällä alas ja ykälä ylös. Niin, jotenkin. Joo. Mitä niin onko miettinyt jälkikäteen, että mitä sä hait niistä? Siitä esimerkiksi kannabiksesta. Mikä se oli se juttu, mikä sä sait siitä? Se liittyy vahvasti siihen musiikkiin, mutta sitten myös niinku sitä, että jotenkin se sai niinku ajatukset rauhoittumaan. Onko sulla jotain ADHD:tä? Ei kuulemma, olen käynyt testeissä kyllä joskus. Okei, joo. Niin, mitä mä sanoisin? Niin, että se jotenkin niinku rauhoitti niitä ajatuksia, niin sitten pääsi jotenkin niinku käsittelemään niinku oman pään sisäisiä asioita jotenkin paremmin. Joo. Et siinä varmaan niinku oli se niinku psykedeellinen vaikutus niin sanotusti. Joo. Mitä kaikkia päihteitä on tullut elämän aikana nautittua? Osaatko niinku luettele vähän sieltä, että kun säkä et ole sellainen, niinku, sähän et ole vanhan liiton alkoholisti, että sä joisit pelkkää alkoholia. Joo, ei. Joo, niin sulla on siellä niinku repertuaaria. On. Joo. Mitä kaikkea on tullut vedettyä? Kommellusaikaa. Tämä menee nopeammin, niin voin sanoa niin näin karkeasti, että kaikkea muuta on käyty läpi paitsi heroiini ja meskaliin. Okei, joo. Muuten aika lailla kaikki on tullut kokeiltu. Ja sä taidat myös, että sä oot vähän tykännyt psykedeeleistä, eikö? Joo. Joo. Ja esimerkiksi ketamiinista. Joo. Joo, kyllä. Onko sä ollut ikinä väkivallan uhri? No silloin... No alaista ikäisenä aika paljonkin, että silloin niin periaatteessa ei tarvinnut hirveästi muuta kuin sormi nostaa, niin aina oli joku mylly pystyssä. Me tykättiin kavereiden kanssa tapella jatkuvasti. Mutta sitten mä jotenkin, mä en tiedä mikä siinä tuli, mä jotenkin havahduin jopa jossain vaiheessa siihen, että eihän tässä ole mitään järkeä, että mä olin joka välitunti joku päähänlyöntikilpailu. Että miksi en voida puhumalla näitä asioita selvittää. Mutta sitten sen jälkeen niin ei ole ollut väkivaltaa sillä muuten kuin aikuisiellä niin kuin ihan pari kertaa on tullut jostain nyrkistänyt. Joo. Onko niistä niin kuin, minkälaisissa tilanteissa ne on tullut? Ihan joku niin kuin sellainen, tiedätkö, sekoilu, puistobissettely juttu ja sitten siinä on jollain palannut hermot. Okei, joo. Ei mitään isoa. Ei ole. Joo. Niin, entäs sitten tekijänä, onko ollut niin väkivallan tekijänä ikinä? Ala-asteella joo, mutta en, niin kuin aikuisiellä niin en ole. Okei, joo. Eli sä et ole mikään väkivalta niin kuin ukko. Niin en tosiaan. Joo. Onko sulla tuomioita? Sakkotuomioita on joo. Joo, mutta ei vankeustuomioita. Ei toistaiseksi. Joo. Ei pitäisi olla tulossa. Joo. Onko sä ikinä ollut töissä? No siis
tietyllä tavalla monellakin tai monessakin työpaikassa on ihan niin kuin verokortilla tehtyjä töitä, niin mulla on tasan 4 tuntia koko elämän aikana. Okei, eli ei ole hirveästi eläkettä kertynyt. Ei. Aivan. Mitä hommaa teit 4 tuntia? Se oli tarjoilukeikka. Okei. YK-juhlien cateringia hoidin silloin. Okei. Mutta sit on niinku silloin tosi nuorena, niin mitähän mä olin vissiin 12-vuotias, kun mä aloitin Raksalla. Joo. Mutta siitähän ei tietenkään mitään verokorttia ollut, niin No ei, joo. käteisenä päivän lopussa. Mutta... Joo. Onko ollut niinku päihteistä aiheutuvia mielenterveysongelmia sitten sen muuta kuin se, mitä sä kerroit, se nuoruusjän homma, niin onko niinku päihteet sun mielestä ei tarvitse olla diagnosoituja juttuja, mutta onko se itse niinku kokenut, että onko päihteet tuonut sulle mielenterveysongelmia? On silleen joo, että just silloin kun vielä silloin aikoinaan, kun mä käytin paljon amfetamiinia, niin silloin niin niitä psykooseja tuli todella usein. Joo. Että just oli niin näkö- ja kuuloharhoja oli tosi paljon. Joo. Se on varmaan ehkä niin kuin ainut, mikä niin kuin on mielenterveyteen vaikuttanut, mutta tietenkin niin kuin fyysisesti niin alkoholi on tietenkin tehnyt ja muutkin aineet tehnyt niin kuin sisäelimille pahaa. Joo, kyllä. Onko kumpaakaan yritetty hoitaa päihde kautta mielenterveyttä? No mä en tiedä, voiko sitä sanoa yritykseksi, kun mulla on kirjaimellisesti sanonut hoitaja näin, että sä saat päihteiden lopettamiseen apua heti kun sä oot lopettanut. Okei. Se on vähän erikoista, eikö? On, ja sitten just toikin, että niinku se masennuskin, niin sitäkin voidaan hoitaa vasta sitten, kun niinku päihteiden käyttö on loppunut. Vaikka mä oon sanonut todennäköisesti kaikki niinku noin päihteiden käyttö liittyy siihen, että mä yritän hoitaa sitä masennusta pois niille. Niin kyllä, joo. Et se on aina sellainen arvapyörä. Joo. Ja sä koet, että siihen päihdeongelmaan, jos se joskus, onko sulla halua tällä hetkellä, että sä haluaisit lopettaa? No mulla on nyt ollut ton mun oma hoitajan kanssa sellainen suunnitelma, että koitetaan ensin niin kuin silleen, että mä saisin mahdollisimman niin kuin alhaaksi ton niin kuin alkoholin käytön, mikä on nyt siis mun pääpäihde tai oikeastaan ainutkin. Ja että mä saisin sitä niin kuin silleen tiputettua, että ne promillemäärät ei olisi mitään 3-4 luokkaa. Joo, mikä on se sun peruspromille näin. Niin. Joo. Että jos mä saisin, puhuttiinkaan viimeksi, että jos mä saisin silleen, että mä pysyisin jossain niin kuin suurin piirtein 1 promillen rajoissa, niin sit voitais avokatkoa miettiä. Joo. Mutta muuten pitäisi, kuulemma, että jos ei se tolleen itse tiputtamalla onnistu, niin sitten pitäisi mennä niin kuin johonkin valvottuun tilaan lopettaa. Tuossa on niin iso riski, että kun on paljon alkoholia käyttää, niin jos sen heti niin kuin seinään lopettaa, niin mulla on sanottu, että älä todellakaan tee niin. Että siinä täytyy olla kunnon lääkitys ja jatkuva valvonta, että jos jotain kouristuksia tulee, niin siinä voi henki lähteä. Niin kyllä, joo, koska sä et ole mikään semmoinen, niin kuin, mä alkuun niin kuin sanoin, tai esittelin sut alkoholin ammattikuluttajana, niin sitähän sä tosiaankin oot, että jos haluat kertoa kameralle, että mikä se sun niin kuin, alkoholimäärä päivässä on, suurin piirtein. No se on just, kun mä pääasiassa juon kiljua, ja se on aina taas niin kuin satsikohtaista, että kuinka vahvaa se on, eikä mä sitä jaksa millään mitata. niin, vaikea sanoa niitä ihan niin kuin annosmääriä tarkasti, mutta mitähän nyt heittäisi? Kyllä se varmaan niin kuin, no ehkä kaljasta on helpompi sanoa ne annosmäärät, niin kyllä se on silleen aika lailla, se on se aika minimissään se laatikko niin, ja pari lonkeroa päällä. Joo, niin kuin päivän aikana. Niin. Joo. Ja jos sä arvioisit itse, että paljon sulla siellä veressä koko ajan on promilleja, niin paljon siellä suurin piirtein on. Että jos sulla olisi vaikka siellä 0,5 promilleja, niin tulisiko huono olo? Tulisi. Joo. Eli ne pitää koko ajan pitää korkealla. Joo, se on se aika lailla se, että aina 1,5-3, niin
tai niin 1,5 on sellainen, että silloin niin kuin, ei tule noita niin kuin refloja. Mutta sitten, että jos pitää niin kuin, muutakin tehdä kuin istua kotona sohvalla, niin sit, kyllä se sit täytyy olla se aika lailla 3, että pysyy niin kuin messissä. Joo. Hyvin sanottu. Pysyy toimintakondiksessa. Joo. Onko sä ollut katkolla ikinä? Olen monta kertaa. Joo. Avokatkoja mulla on ollut varmaan ainakin 5. Joo. Sitten mä oon ollut sellaisella, niin kuin, mä en tiedä mikä se oikein sana, vähän niin kuin pimeällä katkolla Joo. jonkun aikaa. Ja sitten tuolla Tampereen katkaisuhoitoyksikössä, niin siellä on ollut myös kerran, mutta Joo. ei ne oikein ottanut tulta alle. Kauan sä niissä viihdyt parhaimmillaan? Aika lailla, kun noin annetaan just sen 4 päivää, niin tiedät ehkä se mansikkamehuri Joo. diapamiliitkua. Joo. Niin kauan kun sitä sai niin paljon, että hyvä kun pystyisi pysyä, niin sen aikaa yleensä, että just sen joku 4 päivää. Sitten lähdit veksi. Mm. Joo. No onko sä omasta mielestä enemmän sekakäyttäjä vai luokitteleeko sä itsesi alkoholistiksi? No siis vähintään alkoholisti. Joo. Kyllä niin kuin ennen mä olen ihan täys sekakäyttäjä, mutta nyt ei ole silleen, niin kuin alkoholi nyt se pääpäihde, että tosi harvoin tulee mitään muuta. Niin kuin alkoholi ja pilvi on sen. Joo, meneekö pilveenkin niin kuin joka päivä? Ei välttämättä joka päivä. Okei. Voi olla välillä, niin kuin, saattaa olla useampi viikkokin taukoa. Okei, mutta alkoholista ei ole useampaa viikkoa taukoa. Ei, siitä ei voi olla tuntia. Okei, joo. Ja saanko kysyä, mitä sä tällä hetkellä juot siinä? Kossukola. No niin. Yhdellä jäällä. Joo, mahtavaa. Ja sulla oli tänään se pullo mukana, kun käytiin tuolla vähän Pitkäsniemessä pyörimässä, niin sekä ei tuskin ollut pelkkää kokista. Ei, se oli sama. Joo. Et sillä lailla, että jos mä olisin yhtäkkiä erehtynyt, että hei, mulla on vähän janoa, että aina hörppy, niin olisiko siinä mennyt mun raittius niin sanotusti pilalle? En mä tiedä, se vähän riippuu susta tietenkin, ja voidaan lähteä tuosta ryyppäämään, että haluaa. Jep, joo. Mutta että en olisi ollut, olisin mennyt ehkä, jos mä olisin vahingossa hörpyn ottanut ja sysäkössä sen pois, niin ajokunnossa, mutta kuitenkin, joo. Että siellä oli muutenkin kuin kokista. Joo. Onko mieli ja kroppa missä kondiksessa omasta mielestä? No, mieli nyt on ihan ok, että kun nuo kovemmat aineet jätti, niin on pysynyt niin pääkoppa paremmassa kuosissa. Ja sit, no en mä niin kropasta en osaa ihan hirveästi sanoa, mutta no, kerran lääkäri, kun mulle verikokeen tuloksia luki, taisi olla just viimeksi, niin sanoi, että jos sä haluat tästä niin jotain positiivista hakea, niin sulla ei ole C-hepatiittia eikä HIViä, mutta muuten nämä on kaikki ihan päin helvettiä. Joo, kyllä. Arvot oli sitten taivaissa. Tai korollaan. Niin, joo. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Onko mitään semmoista ajatusta, että hei, mä haluaisin joskus lopettaa vaikka osan päihteestä tai kaikki? No ainakin nyt kun tuo alkoholikäyttö on niin kuin joka päivästä niin kuin sellaista aamusta iltaan täytyy olla se, niin sen mä haluaisin jossain vaiheessa ainakin silleen, että en mä usko, että mä ei päivräittiuteen koskaan pystyn. Ja niin kuin, no itse asiassa lääkärit on sanonut, että sulla on 2 vaihtoehtoa, jatkaa tolleen tai sitten koko päihteettömyys. Mutta mä haluaisin se itse silleen, että pystyy niin kuin viikot olemaan vaikka niin kuin ihan nollilla, mutta sitten niin kuin viikonloppuisin vaikka vaan ottaa. Niin, alkoholia, niin. Joo. Ja mitä mä ymmärsin, että se pilvi on sulle niin kuin, että pidätkö sitä edes huumeena? En ole koskaan pitänyt. Joo, eli sitä sä et niin kuin silleen laske edes siihen, että jos sä lopettaisit päihteet, niin pilvi tulisi olemaan aina mukana sun elämässä. Joo, ja kun se on mulle enemmän niin kuin lääke. Niin kyllä, joo. Että kun mulla on ollut pienestä asti niin kuin vaikeuksia syödä, niin se jotenkin niin kuin avasi sellaisen portin, että hei nythän mä pystynkin, niin kuin, kun tulee kunnon mässyt, niin pystyy niin kuin ravittamaan itsensä kunnolla. Joo, kyllä. Muuten voi olla silleen, että menee 4 päivää, että saa joku yhden leivän syötyä. Okei, eli johtuuko se sun, niinku, että sulla ei ruoka maistu, niin johtuuko se sitten justiin niinku alkoholista vai onko sulla aina ollut? On ollut ihan pienestä asti. Okei, joo.
mitkä on sun tavoitteet justiin päihteiden käytössä? No sä sanoitkin ne aika hyvin tuossa. Miten sun vaimo suhtautuu sun päihteiden käyttöön tai tyttöystävä? Miksi sä häntä saat? Aika monta nimeä. Voidaan puhua muijista tai... Joo, no miten sun muija suhtautuu sun päihteiden käyttöön? Yllättävän leppoisesti niin kuin ottaa huomioon, että hän on itse ihan täys absoluutisti. Niin, joo. Tästä tänään puhuttiinkin ja totta kai mulle heti heräsi kysymys, että täytyy olla aika niin kuin vahvat hermot ja heti ensimmäisenä tuli kysymys, että kuinka hän jaksaa. Niin kuin, ja se ei ollut paha kysymys, mutta mun mielestä ihan validi, että jos on itse absoluutisti niin mies käyttää tätä määrää, mitä Leevi on tässä ilmoittanut päihteitä, niin kyllä siinä niin kuin, Mimmi täytyy oikeasti tykätä susta. Sun tyttöystävän täytyy oikeasti rakastaa sua. Ei ole varmasti aina helppoa. Eihän se ole. Ainahan niin parisuhteessa on ylä- ja alamäkiä, mutta että, niin kuin, kun kuitenkaan mä en ole niin sellaisessa niin örvelykunnassa koskaan, että niin makaisin jossain lattialla pusat housussa, niin ei ole mitään sellaista. Että... Niin kuin mä silloin päihteiden käyttöaikana. Niin. Joo. Ja onko se ikinä piikittänyt? On jo joskus. Tästä onkin tosi kauan aikaa, mutta on joskus. Okei. Mutta että se ei ole ihan tuntematon juttu IV-käyttökäs sulle. Ei, ja sekin ensin lähti siitä, että niin kuin joku kaveri kysyi multa, että osaako se piikittää. Mä sanoin, että en mä tiedä, en mä kokeillut. No, voiko se lyödä mulle vedon? No kai mä voin kokeilla. Ja. Sitten se menikin yllättävän hyvin ja sen jälkeen kaikki aina kyseli multa, että voitko lyödä, kun lyöt niin hyvin. Leevite lääkäri. Joo. Miten sua on kohdeltu sun omasta mielestä terveydenhuollossa? No se riippuu tosi paljon paikasta, mutta niin yleisesti ottaen aika huonosti. Joo, onko vähän niin kuin B-luokan kansalaista kuin? Joo, on sairaalassa ihan nimitettykin B-luokan kansalaista. Okei. Joo. Miten sä sellaisen suhtaudut? No, vähän sellainen, että eikö mä voisi ottaa ihmisenä niin kuin kaikki muukin. Mutta sitten taas toisaalta kyllä mä tiedän, että tavallaan on se jossain määrin itse aiheutettua myös, että saa sellaista kohtelua. Niin, mutta ei se silti kivalta tuntuu. Ei tietenkään. Joo. Mutta tavallaan sellainen ymmärrys siihen, että ymmärtää sen niiden hoitajien ja lääkäreidenkin puolen siitä, että kuitenkin varmasti on paljon just päihteiden käyttäjiä potilaina ja sitten jotkut niistä käyttäytyy huonosti, niin kyllä se varmaan tulee sellainen pieni yleistys siihen. Niin, ja pieni pelko. Niin, vaikka ei pitäisi, mutta sepä, joo. Mutta ymmärrän senkin puolen. Kyllä. Millaisia oloja on ollut päihteiden käytöstä johtuen tai niiden puutteesta johtuen? Onko se ikinä päästänyt niitä sun promille tasoja esimerkiksi niin alas, että on tullut kramppeja tai jotain muuta? On joo. Okei. No, jos ihan ääripäätä mietitään, niin ihan pahin mitä on ollut, niin olin, mitähän mä olen ollut, varmaan siis ihan puoli päivää varmaan juomatta, eikä mitään bensoja tai mitään lääkkeitäkään. Joo. Niin yhtäkkiä olen ihmettelen, kun on jotenkin huono olo ja kylmä ja mittasin kuumeen, niin se oli jotain 42,5. Okei. Aika vaarallinen tila. Niin. Joo. Sitten kun mä siihen vedin, enkä mä 3 tai 4 kaljaa juoda, niin sitten taas takaisin 37. Okei. Toi on ihan aika ääriesimerkki, että... No toi on se iso tai pahin, mitä on varmaan fyysisesti tullut. Joo. Mut sitten tietenkin nuo psyykkiset hommat on siihen vielä päälle. Mut siis että kun sulla alkoholin promille tippui alas 42 ja jotain kuumemittari. Joo. Se ei jumalista. Mä itse tiedän vain, että mulla on joskus tosin horkkien takia, että kun mä oon vetänyt paskasilla värkeillä veriverot ränni ja siitä tullut sitten verenmyrkytys, niin se nostaa myös kuumeen hetkellisesti korkealle, niin se on ihan hirveä olo. Joo, sullakin oli hirveä olo. Joo, siinä vaiheessa alkoi olemaan kyllä nuppi aika sekaisin, kun niin kova kuuma. Joo. Hyi samperi. Arvaa mitä? Lähdetään ryppään.
Hei, kiitos oikeasti tosi paljon tästä haastattelusta. Kiitos itselleni. Oli kiva tulla haastattelemaan sua ja mahtavaa, kun sä oot noin avoin ja rehellinen. Ja mä halusin tulla haastattelemaan Leeviä sen takia, että niin kun mä myös näytän sitä puolta teille katsojille, että kaikki ei todellakaan lopeta. Ehkä ei ole kaikilla edes halua semmoisen, ja vaikka on halua, niin ei ole työkaluja pakosti. Ja silti Leevikin on niinku, one of the boys, ja Leevi elää ihan tälleen näin, tää kämppä on ihan siisti. Leevi on hyvä tyyppi, Leevin kanssa on helppo puhua, että vaikka niin sanotusti holi maistuu, ja miksei nyt muutkin, niin kuin mä sitä vähän niin kuin ajattelinkin, että sä et ole sellainen niin sanottu vanhan liiton alkoholisti, että niitä ei taida enää olla edes sellaisia, jotka ei käyttäisi mitään muuta kuin pelkästään alkoholia. Niin, Aika harvassa, joo. joo, mutta että sä oot niin sanotusti uuden sukupolven alkoholisti. Tavallaan joo, ja sit mä haluan sitä painottaa, että niin katsojillekin tiedokset on kahdenlaisia alkoholisteja. On niitä, ketkä vetäsee just LV-pullon tuosta ykkösen huiviin ja taju ihan kankaalle. Mutta sitten on myös siinä on toinenkin aste, että mä en oikeastaan tykkää olla kännissä. Joo. Sellaiset, tiedätkö, Terveellys. niin, Joo. että se on tääkin on ihan yhtä lailla paha riippuvuus, että sitä tarvii koko ajan saada vähäsen. Niin, että pysyy tavallaan siinä toimintakondiksessa. Niin. Jep. Joo. Vedetäänkö toi vanhan tuttu niin tähän loppuun? Vedetään. Joo, eli what up? Mitä mestarit? Moro!